Päivän toinen peli siis Zürichissä, Italia ja Slovakia. Nyt istuu Sekeras Slovakian joukkueesta jäähyä, kun on pelattu 3-14. Ja sieltä De Angelis ampuu kiekon kohti maalia. Ja sitä Rooni punnertaa väkisin ottelun avausosuman yhteen nollaan, kun on pelattu 3-22, joten vain 8 sekuntia ehtii Sekerasin jäähyä kulua, kun sitä Rooni vie ylivoimalla Italian 1-0 johtoon. Simonovic maalissa voimaton. Sitten Jasesko ja Voskar törmäävät onnekkaasti, sillä Schisser saa kiekon loistosyöttö Dankolle ja hän ohittaa hyvin pelanneen Rosatin. Rosati ei voi tasoitusmaalille mitään. Aika ensimmäisessä erässä on kulunut 6.42. Dano siis maalin tekijänä. Nyt Italia pelaa alivoimaa. Insam purkaa huonosti. Svela syöttää Janosille ja tämä vie Slovakian pienestä kulmasta 2-1 johtoon. Toisessa erässä ei maalia tullut ja kolmaskin erä oli nihkeää. Ja viimeisellä minuutilla kolmannessa erässä Italia ottaa maalivahti Rosatin maalin sulta pois ja painaa 6 kenttäpelaajalla. Viimeinen minuutti siis ottelussa meneillään, kun sieltä Orlando hakee kiekkoa. Sinne on otettu nyt kaikki Italian vanhat mestarit kentälle, jotka vaan pelata osaavat ja hirmuista ruuhkaa sinne rakennetaan. Rosati pelasi erinomaisesti, hän ei voinut maaleille mitään. Sitten tulee Orlando ja jättää Sitaronille ja Sitaronin vetoon, mutta hyvin Simonovic torjuu Slovakian maalissa. Slovakia siis johtaa ottelua edelleenkin 2-1. Kaikki maalit nähty ensimmäisessä erässä ja vielä tulee paikka. Siinä oli vielä Italialla mahdollisuus, kun Bruno Zarillo saa avopaikan, mutta vetäisee sen verran ohi, ettei siinä maalivahti Simonovicelle riittänyt edes töitä, mutta etunurkka oli joka tapauksessa auki. Ja sitten pääsee Slovakia purkamaan, kun viimeiset sekunnit ovat siinä meneillään. Ja vielä kohti tyhjää maalia, mutta metrin kaksi menee ohi. Ja summeri soi, näin Slovakia ottaa tärkeät avauspisteet turnauksessa, voittaa Italian 2-1 Zürichin B-lohkon tämän päivän toisessa ottelussa.